Hyvä. Eli tosiaan me ollaan Porissa. Meillä on siis täällä tuon taiteiden ja suunnittelun korkeakoulun. Yritän opetella tätä nimeä, koska tämä on vaihtunut vuodenvaihteessa ja aina yhtä vaikea. Siis taiteiden ja suunnittelun korkeakoulun taiteenlaitoksen Porin yksikkö. Ja meillä on täällä kaksi maisteriohjelmaa Porin yliopistokeskuksessa. Toinen on visuaalisen kulttuurin maisteriohjelma, jossa toimin itse professorina, ja sitten meillä on Creative Business Management-ohjelma yhdessä Turun kauppakorkeakoulun kanssa. Eli täällä Porin yliopistokeskuksessa on neljä eri yliopistoa, Aalto-yliopisto, Tampereen yliopisto, Turun yliopisto ja Tampereen teknillinen yliopisto. Ja valitettavasti tosiaan en päässyt lähtemään sinne paikan päälle, koska meillä täällä seminaarit on päällä. Kevään viimeiset seminaarit tänään oikeastaan päätellään tätä lukuvuotta tämän yliopistokeskuksen osalta, mutta ensi viikolla sitten vasta meillä on vielä opiskelijoilla erilaisia esityksiä ja näyttelyjä ja muuta tällaista. Mutta tässä seuraavan tunnin aikana nyt herättelen teitä tällaisella kohtuullisen teoreettispitoisella esityksellä, niin pääsette sitten enemmän varmaan sinne käytäntöihin. Ja puhun tosiaan osallisuuden pedagogiikasta. Osittain tämä siis liittyy Sara Sintosen kanssa tekemäämme pari vuotta sitten julkaisemaamme kirjaan Medialukutaidot, osallisuus, mediakasvatus, mutta mä en mene näihin medialukutaitoihin ja muihin tällaisiin tässä sen enempää, vaan enemmänkin tätä osallisuuteen liittyvää asiaa, ja Sarahan siellä teillä ilmeisesti olikin vierailemassa. Ja osittain tämä liittyy toivottavasti tulevaan uuteen kirjaan, joka työnimellä kulkee Media and Digital Literacies in School Spaces, mutta siinäkin on hiukan tätä osallisuutta. Se perustuu nimenomaan tällaiseen tutkimukselliseen etnografiseen tutkimukseen koulussa. Ja mä en ehkä niihin käytäntöihin tässä mene tai niihin havaintoihin kovin syvälle, mutta otan enemmän tämän teoreettisen näkökulmaa ehkä tässä esille. Mutta voidaan sitten keskustella ihan käytännön asioistakin. Eli mä jonkun verran puhun tästä osallisuuden ajatuksesta noin yleisesti, pyrin hahmottaa, että mistä on kyse, ja siitä niin sanotusta osallisuuden kulttuurista, josta on paljon puhuttu, ja siihen liittyvän tämmöisen diginatiivin asiasta, mutta sitten tuon esiin tiettyjä, voisiko sanoa, tällaisia ongelmakohtiakin. Eli lähdetään liikkeelle, niin osallisuus on hyvin vahvasti esillä monessakin keskustelussa ja erityisesti kasvatuksen puolella ja myöskin sitten digitaalisen median puolella. Mutta aika harvoin ehkä kysytään kuitenkin, mitä se osallisuus oikeastaan tarkoittaa, mistä on kyse. Se on enemmänkin tällainen iskusana tai taikasana, johon latautuu tietysti hyvin voimakkaasti positiivisia merkityksiä. Mutta onko kaikki osallisuus sitten positiivista, kannatettavaa, vai mitä se osallisuus oikeastaan tarkoittaa? Mä lähden tällaisesta, voisiko sanoa, tietystä perusjaosta liikkeelle. Eli noin yleisesti ottaen tietysti osallisuudesta on paljon, voisiko sanoa, teoriaa, ja sitä voisi paljonkin puhua, mutta perusjaot on varmaan hyvä tämän pedagogisen näkökulman saatteeksi ikään kuin tuoda esille. Eli sielläkin voidaan puhua hyvin tällaista minimaalisesta, tai ensimmäinen perusjako on ikään kuin minimaalinen osallisuus, ja mulla on tuossa myöskin tuo termi demokraattinen. Minimaalinen demokraattinen osallisuus ja sitten maksimaalinen demokraattinen osallisuus. Tämä siis tämä hyvin karkea ensimmäinen perusjako. Tämä demokraattinen tulee tässä siksi, että yleensä kun osallisuudesta puhutaan, se liitetään hyvinkin vahvasti tällaiseen ikään kuin demokraattiseen toimintaan, ajatteluun siitä, että ihmiset yhdessä, niin kuin vanhan demokraattisen ajatuksen mukaan, ovat yhdessä päättämässä erilaisista asioista. Eli siinä on tietynlainen poliittinen konnotaatio mukana. Toki sitten kun mennään pedagogiikan ikään kuin ytimeen, niin aina tämä semmoinen yhteiskuntapoliittinen ei välttämättä ole siinä mukana, mutta tietenkin tämä demokratia on aika keskeinen, sitä mä tulen tässä korostamaan.
No mitä tämä minimaalinen demokraattinen osallisuus sitten tarkoittaa, niin se oikeastaan kysymys siitä on, että hyvin minimaalisella toiminnalla ajatellaan, että voidaan osallistua demokraattiseen päätöksentekoon, josta ehkä yleisin esimerkki on tällaisessa päiväpolitiikassa oleva vaade siitä, että ihmiset osallistuu äänestämällä esimerkiksi tulevissa kuntavaaleissa tai sitten eduskuntavaaleissa tai ylipäätänsä tämmöisen poliittisen päätöksentekoon liittyvissä äänestyksissä. Ja se on tietenkin hyvin minimaalinen ikään kuin osallisuus, koska silloin yhtenä päivänä vuodessa tai kahtena päivänä vuodessa osallistutaan tekemään jotakin, valitaan kansanedustajia, valitaan kuntapäättäjiä ja annetaan sen mandaatti sen jälkeen sitä päätöksenteosta muille. Eli se on minimaalista ja siihen liittyy, se on hyvin tällaista makrotasoista, mikä tuossa on yksi mun perusjako, eli makro, mikro. Makro tarkoittaa tässä sitä juuri, että se on siellä ikään kuin valtakunnan politiikan ikään kuin ylätasolla sinne liittyvää toimintaa tai ajattelua, että se poliittinen osallisuus, demokraattinen osallisuus on jotakin ikään kuin todellakin poliittista isolla P:llä, jossa osallisuus on hyvin harvoin tapahtuvaa asioiden ikään kuin äänensä antamista johonkin. Ja tässä on hyvin kapea myöskin tämä politiikkakäsitys, koska tosiaan se politiikka silloin tarkoittaa vain sitä politiikkaa, joka tapahtuu jossakin tuolla Arkadianmäellä tai kunnanvaltuustoissa. Mutta sitten tämmöinen maksimaalinen osallisuus on hyvin aktiivisempaa toimintaa ja se voi olla jopa siis aktivismia, eli osallisuutta todellakin aktiivisesti tapahtuvaa toimintaa joissakin asioissa. Ja se sisältää hyvin sen laajan politiikkakäsityksen, eli se poliittinen osallisuus on sitä yhteistä tekemistä myöskin muussa toiminnassa kuin tuolla eduskuntaan tai politiikkaan, päiväpolitiikkaan liittyvissä asioissa. Esimerkiksi se voi olla kouluun liittyvää toimintaa, eli että poliittinen toiminta koulussa ei poliittinen ei tarkoita tässä tietenkään puoluepoliittista, vaan jonkinlaista juuri sitä yhteistä, halua osallistua yhteisiin asioihin, tuoda oma kortensa sinne kekoon. Ja tämä mikrotaso tässä tarkoittaa juuri sitä, että se tapahtuu tällaisissa yhteisöissä, vaikkapa koulu tai koti tai perhe. Perhedemokratiastakin on puhuttu. Tai kirkko tai jokin muu yhteisö, eli nähdään ikään kuin se yhteisö, jonka kanssa ollaan välittömästi tekemisissä ja jota kenties ihmisiäkin tunnetaan ja johon halutaan vaikuttaa, niin se on se keskeinen ikään kuin konteksti tai toimintaympäristö tämän tyyppisessä asiassa. Seuraava tällainen jaottelu tässä on täysosallisuus ja osaosallisuus. Eli täysosallisuus tai täysi osallisuus oikeastaan tarkoittaa siis sitä, että kaikilla on mahdollisuus yhtäläisesti osallistua todellakin siihen päätöksentekoon. Kun taas osaosallisuus on sitä, että osallistujia, jotka ovat mukana, heitä kyllä kuunnellaan, mutta se päätöksenteko on jollakin muulla. Eli täysosallisuus on ikään kuin demokratiaa sellaisessa yksi mies ja ääni tai nainen ja ääni periaatteella, kun osaosallisuus on sitä, että annetaan se mandaatti jollakin toiselle. Tai voidaan vaikuttaa, mutta ei voida itse päättää kenties asioista. Ja tässä oikeastaan on lähellä myöskin sitä autenttista osallisuutta ja pseudo-osallisuutta, koska autenttisessa osallisuudessa todellakin on se aito mahdollisuus olla mukana päättämässä ja vaikuttamassa, kun pseudo-osallisuus saattaa olla juuri sitä, että kuunnellaan tai ainakin väitetään, että kuunnellaan, mutta sitten ei annetakaan sitä tai päätöksenteko kuitenkin tapahtuu jossakin hämärässä siellä kabineteissa tai
ei läpinäkyvästi ja annetaan se kuva, että muutkin ovat voineet tähän päätöksentekoon osallistua, mutta se ei sittenkään ole todellista. Jotkut tutkijat puhuvat hyvin paljon tämän pseudo-osallisuuden osalta myöskin internetistä ja internetissä tapahtuvasta toiminnasta, että usein siellä annetaan ikään kuin kuvaa, että ihmisillä on mahdollisuus osallistua, mutta kuitenkin ne struktuurit, kaupalliset toimintaympäristöt ja rakenteet on sen tyyppisiä, että se osallisuus ei kuitenkaan ole autenttista, vaan se on enemmän tällaista pseudo-osallisuutta. Ja tietenkin nyt se, mikä tavoitteena voisi sanoa niin kun tämmöisen osallisuuden pedagogiikan näkökulmasta varmasti on enemmän juuri tällainen maksimaalinen osallisuus. Se voi olla tässä makro-mikro ikään kuin akselilla liikkua, mutta toki niin kun pedagogiikan näkökulmasta enemmän ollaan siellä mikrotasolla silloin, kun puhutaan oppimisesta, mutta jos halutaan sitten sen oppimisen kautta vaikuttaa johonkin muihin asioihin, niin toki se voi mennä enemmän sitten tuonne makrosuuntaan ja hyvinkin laajiin yhteiskunnallisiin ympäristöihin. Ja totta kai edelleen tavoitteena on se täysosallisuus, että kaikilla on aito mahdollisuus olla mukana tekemässä päätöksiä, rakentamassa sitä oppimista ja myöskin se autenttinen osallisuus. Eli nämä tietenkin aika vahvasti on tavoitteellisia. Mä otan tästä teoriasta vielä tällaisen Jacques Rancièren näkökulmia hieman. Hän on siis ranskalaisfilosofi, joka on kirjoittanut paljon hyvinkin monesta eri asiasta, aina tuolta estetiikasta politiikkaan ja oikeastaan niin kuin kasvatukseen. Mutta hänellä on koko ajan tässä mukana yksi tietty periaate kaikissa oikeastaan näissä teksteissä, joka on hyvin tämmöinen ikään kuin radikaalin demokratian periaate. Ja Rancière ja oikeastaan moni muukin lähtee liikkeelle siitä, että se, miten osallisuus tapahtuu, niin sen tavallaan periaate on ääni, äänen kuuleminen, eli puheen toisin sanoen. Mutta se puhe on nimenomaan se, mihin ihmisille pitää antaa oikeus ja mitä pitää kuulla. Se ei ole mitä tahansa ääntä. Siis Aristoteles tekee erottelun tämän foneen ja lokoksen välillä. Fone on enemmän tällaista niin kuin äänähtelyä. Eläimet äänähtelee ja oikeastaan tuossa Aristoteleen näkökulmasta myöskin naiset äänähtelee ja lapset äänähtelee, mutta he eivät ole puhumaan kykeneviä olentoja. Mutta Rancière pyrkii nimenomaan korostamaan tätä järjen puheenkyvyn oikeutta kaikille. Eli kaikilla on ääni, kaikilla on oikeus osallistua keskusteluun ja puhumiseen. Tässä on vahva tällainen antiikin, voisiko sanoa, agora-periaate, keskusteluperiaate, jossa ääntä kunnioitetaan ja ääntä kuullaan. Rancière viittaa tällaisen Aventinuksen kukkulalla tapahtuneeseen plebeijien kapinaan. Eli tuossa tuonne Rooman valtakuntan luokkakahtiajako oli oikeastaan tällaiset patriisit ja plebeijit. Ja plebeijit ei ole siis orjia, mutta tietynlaista köyhälistöä, ja jos he menettivät maksukykynsä, niin heistä saattoi tulla orjia. Ja plebeijit aina välillä vaativat oikeuksiaan. Ja Aventinuksen kukkulalla vuonna 1994 he halusivat ja vaativat päästä keskustelemaan ja tekemään sopimusta patriisien kanssa. Mutta patriisit vastasivat siihen, että se ei ole mahdollista, koska plebeijillä ei ole ääntä. Ja vain sellaisten kanssa voidaan tehdä sopimuksia, joilla on tämä ääni, tämä logos, jonka kanssa voidaan neuvotella, joita kunnioitetaan ikään kuin samanarvoisina. Ja Rancièrelle tämä plebeijien kapina on ikään kuin merkki tällaisesta äänettömien äänen esiin tulemisesta. Eli oikeastaan hän tavallaan paikantaa historiallisen hetken, jolloin alistetut nostavat päätään ja haluavat tulla ikään kuin tasa-arvoisiksi ja tasavertaisiksi ja
käyttää omaa ääntään, eli osallistua toisin sanoen siihen yhteiskunnalliseen toimintaan. Ranciere tätä kautta ajattelee sitten tosiaan, että oikeastaan ääni on sellainen asia, joka kuuluu olennaisesti ihmisyyteen. Että jos me kohdellaan toisia ihmisiä ihmisinä, niin heillä on ääni. Jos me kielletään se, niin mekin oikeastaan kielletään ihmisyys. Tämä ehkä kuulostaa kaukaiselta keskustelulta, puheelta. Me nykyään ajatellaan, että ihmisillä toki on ääni, he voivat osallistua, he voivat puhua. Mutta mikä sen osallistumisen taso sitten on? Kuinka paljon todellakin ääni annetaan esimerkiksi alistetuille? Kuullaanko heitä? Ja pedagogiikan näkökulmasta mielenkiintoista on juuri se, että jos mä itse olen ollut koulututkijana, että miten lapset ja nuoret saavat äänensä kuuluviin tai kuinka paljon heillä todellakin on ääni erilaisissa tilanteissa. Mä olen havainnut itse luokkatilanteita, joissa periaatteessa kyllä oppilaat voivat puhua ja he esittävät asioita, mutta heidän ääntään ei todellisuudessa oikeastaan oteta tällaisella maksimaalisella tasolla tai autenttisesti mukaan siihen keskusteluun, vaan opettajajohtoisesti asiaa viedään. Opettaja antaa pieniä vinkkejä, että mihin suuntaan keskustelun ikään kuin pitäisi mennä, ohjaa koko sitä tilannetta. Ja ne äänet, jotka oppilaat nostaa esiin, ne vaiennetaan hyvinkin nopeasti, jos ne pyrkii viemään sitä asiaa ikään kuin toiseen suuntaan tai tuomaan esiin eriäviä näkemyksiä. Eli opettajajohtoisuus on ainakin niissä havainnoissa, missä on itse ollut mukana, niin on ollut hyvin, hyvin voimakasta, vaikka tuonne, voisiko sanoa, tuon edellisen dian taustalta, niin jonkinlainen pseudo-osallisuus on luokassa annettu, mutta se ei ole johtanut siihen, jossa se oppilaan ääni on todellakin ollut aito ja sitä on kuultu. Toinen esimerkki Ranciereltä on tällaisesta opettajasta, Joseph Jacotosta, joka Ranskasta siirtyi Hollantiin ja joutui siellä ranskankielisenä opettamaan flaamin ja hollanninkielisiä oppilaita. Ja heillä ei siis ollut yhteistä kieltä. Ja se, mitä tässä Ranciéren kertomuksessa Jacototissa tulee esille, on se, että Jacotot keksi tällaisen keinon opettaa, eli hän otti kirjan, joka oli kaksikielinen, toinen oli muistaakseni fleemi ja toinen oli sitten ranskankielinen, ja pyysi oppilaita sen kirjan avulla ikään kuin kertomaan tarinaa. Ja hänen hämmästyksekseen oppilaat tämän tehtävän avulla oppivat ranskaa. Ja heistä, ja Jacotot tosiaan kirjoittaa tästä ikään kuin itse omaa raporttia, ja Ranciérelle tämä ajatus on se, että se mitä Jacotot teki oli se, että hän itse on ikään kuin tällainen tietämätön opettaja. Hän ei pysty opettamaan sitä asiaa, koska ei ole edes yhteistä kieltä, ja tässä tilanteessa hän vetäytyy oikeastaan sen opettajan roolista kokonaan pois ja antaa oppilaille ikään kuin avaimet ja toiminnan ehdot, jonka avulla he itse tuottaa tätä tietoa ja oppivat. Ja Ranciéren näkökulmasta myöskin Jacotot antaa ikään kuin oppilaille tällaisen todellakin niin kuin puhumisen oikeuden. Ja tähdentää sitä, että tämä oppiminen tosiaankin tapahtuu nyt, kun todellakin oppilaita kohdellaan aidosti puhuvina olentona, jotka itse tuottavat tietoa ja keskustelevat ja sen jälkeen sitten osallistuvat erilaisiin asioihin. Ranciérelle tämä ei ole siis todellakaan mikään opetusmetodi eikä pedagogiikka. Hän korostaa sitä, että tässä ei ole siitä kysymys, vaan opetusmenetelmä pikemminkin on itsessään tasa-arvo. Se, että annetaan oppilaille mahdollisuus osallistua yhtä lailla kuin opettajallekin.
Ja tästä käynnistyy tietynlainen emansipaatio, eli ajatus siitä, että nyt kun annetaan se rohkeus tai rohkaistaan ottamaan ikään kuin vaari omasta älystään, omasta järjestään ja luottamaan siihen, niin tällöin myöskin syntyy motivaatiota ja oppilaat oppivat ikään kuin luottamaan itseensä ja omaan älyynsä. Rancièren radikaalisessa tasa-arvossa kaikki ovat itse asiassa yhtä älykkäitä, eli ajatus on siinä, että kun ihmisille annetaan se mahdollisuus olla ikään kuin puhuva olento, osallistuva olento, niin tällaista tavallaan erottelua ei oikeastaan enää voida tehdä, mutta tässä ehkä sitten älytutkimuksen kannalta voidaan olla toistakin mieltä. No toinen esimerkki on tällaisesta Thomasin ja Brownin kirjasta, kun oikeastaan tämä on oppimisen uusi kulttuuri, New Culture of Learning, tuossa 2011 julkaistussa kirjassa. Oikeastaan tässä on vähän samantyyppinen tarina kuin tuo Chakotoon tarina, mutta nykyaikaisessa kontekstissa. Eli tässä tarinassa nyt Thomas, joka opetti muistaakseni yliopistossa pelaamiseen liittyviä asioita. Hän siis siinä kirjassa kirjoittaa, kuinka hän pohjusti, että koska yleensä kun yliopistossa aletaan puhumaan tietokonepeleistä tai pelaamisesta, niin se helposti nähdään, että siellä vain leikitään. Hän ikään kuin varmisti sen, että tämä onkin todella niin kuin akateemista opetusta ja opiskelua. Hän piti luentoja, hän kaivoi esiin vahvaa teoriaa ja piti näitä luentoja ja jokainen tunti alkoi luennolla ja sitten tuli esimerkkejä ja niin poispäin. Mutta sitten eräänä päivänä oppilaat keskeyttivät hänen luentonsa jo heti alussa ja sanoivat, että anteeksi, herra professori, että toki me näitä luentoja tarvitaan ja keskustelua, mutta me kaikki pelattiin viime yönä ja löydettiin todella hyviä esimerkkejä tämän päivän tunnille, että voidaanko me aloittaa näillä. Ja hetken epäröityään tosiaan sitten tämä Douglas Thomas hyväksyi tämän lähtökohdan. Tänellä koko ajan oli tämä fiilis, että tämä nyt lähtee käsissä tämä luento ja opetus kokonaan, koska tässä nyt oppilaat ikään kuin sekaantuu asiaan. Mutta se lopputulos oli kuitenkin hämmästyttävä myöskin tämän Thomaksen näkökulmasta, eli hän esittää, että se, ei paitsi, että ne esimerkit oli loistavia, mutta myöskin sitten, kun oppilaat teki näitä teoreettisia esseitä näistä, niin nekin olivat ikään kuin todella pohdittuja ja niissä tuotiin esiin ikään kuin käsitteellisesti asioita, joita hän tietysti myöskin pyrki. Ja mitä tärkeintä, ikään kuin omakohtaisesti ja omakohtaisen kokemuksen ja omakohtaisen pelaamiskokemusten kautta. Eli tosiaan taas kerran tässä Thomas ja Brown puhuu tällaisesta oppimisen uudesta kulttuurista. Ja nyt keskeinen ajatus tässä on todellakin tämä ikään kuin yhteisöllisyys, yhteinen toiminta, osallisuus, jossa kaikki opiskelijat, oppilaat on mukana ikään kuin oma-aloitteisesti, omaehtoisesti, omalla äänellään. No sellainen kokooma tästä, voisiko sanoa, tästä oppimisen uudesta kulttuurista, josta Douglas Thomas ja John Seely Brown puhuu, siis New Culture of Learning, on tämä kaikkiallisuuden ajatus, jota myöskin Helsingin yliopiston kasvatustieteissä ollaan tutkittu tässä menneinä vuosina ja tulevaisuudessakin. Eli tässä ei sinänsä ole mitään varmaankaan uutta, mutta tämä tavallaan vahvistaa sitä ajattelua, joka eri paikoissa on esillä. Ja voisiko sanoa tällaisen tutkimuksen näkökulmasta, niin nimenomaan tuottaa evidenssiä siitä, että tämän tyyppisillä asioilla on merkitystä. He oikeastaan, tiedä onko heillä varsinaista tällaista
tiivistystä tästä ajatuksesta, mutta tosiaan ajatus se on, että se mitä oppiminen tässä nyt edellyttää on todellakin, että on ensinnäkin tietysti se rikas informaatioympäristö, josta voidaan tätä erilaisia asioita löytää ja tarkastella. Ja sen jälkeen sitten nähdään tämä ryhmä ihmisiä kollektiivisena toimijoina, jossa kaikilla on ikään kuin aito osallisuuden mahdollisuus, autenttinen, voisiko sanoa maksimaalinen osallisuuden mahdollisuus. Eli toki kun ajatellaan taaksepäin historiassa ajatukset tutkivasta oppimisesta on varmaan aika lähellä tätä ja siitäkin on jo parikymmentä vuotta aikaa varmaan, kun näistä asioista alettiin keskustelemaan. Eli tämä keskustelu jatkuu edelleen. Mistä se kertoo? Kertoo siitä, että vielä ei olla saavutettu näitä alueita, joita on näissä tässä tavoiteltu. No mitä tämä oppimisen uusi kulttuuri nyt sitten edellyttää? Tässä mä lähden liikkeelle oikeastaan siitä, mistä me puhutaan tuossa Saran kanssa, myöskin tuossa meidän kirjassa. Colin Langshearin ja Michel Knoebelin ajatuksista tällaisesta kahdesta uudesta, tai Knoebel ja Langshear puhuu uusista lukutaidoista, joka on tällaiseen amerikkalaiseen tutkimusympäristöön liittyvä termi, uuden lukutaidon tutkimus, joka käsittelee lukutaitoa hyvinkin laajasti, aina siis tämmöistä puhutusta, kirjoitusta lukutaidosta sitten tuonne niin erilaisiin visuaalisiin ja medialukutaitoihin. Ja hän ajattelee, että uusi lukutaito tai tällainen uusi edellyttää kahta asiaa. Toisaalta on teknologinen muutos, eli uusi teknologia, digitaalinen teknologia, joka mahdollistaa ikään kuin tällaisia osallistumisen periaatteita yli tietyn tilarajoitteiden. Ja toinen on sitten ikään kuin uudenlainen eetos, uudenlainen tapa ajatella ja toimia. Ja kun periaatteessa tämmöisessä vanhan eetoksen näkökulmasta esimerkiksi arvona pidettiin tällaista niukkuutta, eli tieto on harvoilla, tieto on arvokasta, koska se on harvoilla. Ja tämä harvat jakavat sitä tietoa ikään kuin säästeliästi ja pikkuhiljaa, mutta pitävät ikään kuin itsessään sen arvokkuuden mitan edelleen. Eli tässä mielessä tietysti kaikki tällainen kun akateemiseen liittyvät professorit ja muut ovat niin kuin arvoasteikon yläpäässä, mutta tämä vanha eetos on alkanut tietysti kauan aikaa sitten murentumaan. Yksi mielenkiintoinen esimerkki, josta olen jossakin kirjoittanut, on Umberto Econ Ruusun nimen kirjasto, joka on tällaisen niin kuin vanhan eetoksen todellakin vahva paikka, koska siihen kirjaston kirjoihin ja siihen tietoon, mikä siellä kirjastossa on, pääsee käsiksi vain yksi ainut kirjastonhoitaja. Ja se kirjasto on lisäksi järjestetty tämmöisen ikään kuin omaperäisen taksonomian mukaan, joka perustuu jonkinlaiseen salattuun esoteeriseen tietoon. Ja on mahdoton löytää sieltä edes sitä tietoa, jos ei tunne tätä järjestelmää. Ja tämä on todellakin tämmöisen niin kuin niukkuuden niin kuin maksimointia, eli se, että tieto on todellakin vain harvojen käsissä ja täytyy tuntea erityinen niin kuin järjestelmä, jolla sen tiedon saa käsinsä. Kun taas tämän uuden ajatuksen mukaan, nyt sitten uuden eetoksen mukaan arvo rakentuu pikemminkin siihen jakamiseen ja leviämiseen, eli kun osallistutaan, myös jaetaan koko ajan tietoa ja tämä jakamisen kulttuuri on keskeistä erilaisissa yhteisöissä ja toki tietysti internetissä ja internetyhteisöissä. Ja tätä kautta sitten tullaan näihin kollektiiveihin, eli ajatukseen se, että me toimitaan, me ollaan se yksikkö, se ei ole enää tämä yksilö ikään kuin kognitiivisena yksikkönä, joka on se oppimisen keskus, vaan se on pikemminkin sitten tällainen joukko ihmisiä, joukkoäly on yksi termi, jota tässä tietysti on käytetty, ja tämän tyyppisiä asioita.
asiantuntemus tulee juuri siitä jakamisesta ja kollektiivisuudesta, jossa jokainen voi tuoda sitä omaa korttaan sinne kekoon ja viedä asioita eteenpäin. Se perustuu ikään kuin avoimille tiloille, jatkuvuuksille, muutuvuuksille. Ja mä itse olen kiinnostunut juuri esimerkiksi koulutilasta tästä näkökulmasta. Ja nythän on nostettu taas suomalaisen keskustelussa esille tätä koulutilaa tällaisena, koska se, niin kun sekään ei ole uusi asia-ajatus, että koulu on tai koulu näyttää samalta kuin 100 vuotta sitten ja se tila jaetaan samalla lailla, siis noin pääsääntöisesti. Mutta sitten tällaiset ikään kuin uudet, avoimet, jatkuvat, muuntuvat tilat kenties muuttaa sitä ja myöskin sen oppimisen ikään kuin ajatusta siinä sekä koulussa että muuallakin. Ja tässä mun omassa viimeisessä tutkimuksessa mä käsittelen oikeastaan niin kuin koulun sekä virallista tilaa että sitten tämmöistä epävirallista tilaa. Että mä omissa havainnoissani näin sen, että oppilaat itse rakentaa kouluun ikään kuin epävirallisia oppimisen tiloja niiden virallisten tilojen joko rinnalle tai päälle. Ja usein tämä rakentaminen perustuu erilaisten digitaalisten medioiden käytölle, jotka välttämättä ei ole koulussa edes sallittuja tai varsinkaan ikään virallisen opetustilan sallimia, mutta kun oppilaalle annetaan joku pienikin mahdollisuus rakentaa ikään kuin uudelleen sitä tilaa, niin he alkaa rakentaa ikään kuin tällaisia avoimempia ja myöskin sen koulun rajat ylittäviä tiloja. No, tässä sitten tämä on ikään kuin yksi tällainen ehto, voisiko sanoa, että ikään kuin tulee tai on tämä uudenlainen ajattelutapa, uudenlainen eetos, uudenlainen suhtautumistapa, jossa kollektiivit on keskeisiä, jossa jakaminen on keskeistä, jossa kenties se tila muuntuu ja muuttuu. Charles Leadbeater puhuu ajatuksesta We Think, eli tällaista yhteisajattelusta. Ja hänen kirjassaan ikään kuin siirtymä tapahtuu tällaista massatuotannosta, joka on siis 1900-luvun niin kuin keskeinen teollisuusnäkökulma sen massainnovaatioon. Ja tämä jakaminen on tässä, niin kuin huomaatte, niin keskeisellä sijalla. Se, mihin tämä perustuu, on tietynlaiseen luovuuteen. Tuossa näköjään sanoista katkee, ei ole noita tavuviivoja, mutta siis luovuus perustuu siihen, että on ikään kuin moniarvoisuutta. Eli on erilaisia ihmisiä, erilaisia näkökulmia, erilaista puhetapaa, erilaista toimintaa. Ja kaikki otetaan ikään kuin mukaan ja huomioon, eli se ääni kuuluu ja sitä kunnioitetaan. Ja että on yhteistoiminnallisuutta ja riippumattomuutta. Ja tätä kautta syntyy ikään kuin mahdollisuus nyt tähän massainnovaatioon, ikään kuin uudenlaiseen tekemiseen ja tuottamiseen. Ja tästähän yleensä tietysti kritiikki on juuri se, että tämän tyyppinen toiminta tuottaa pikemminkin tällaista massa-ajattelua. Mutta Leadbeaterin mukaan silloin, kun nämä tietyt ehdot toteutuu, silloin kun on tämä aito moniarvoisuus, aito riippumattomuus, me voidaan sanoa, että aito äänen kuuluminen ja aito mahdollisuus tuoda äänensä peliin, niin silloin tämä massainnovaatio kenties toteutuu. Eli se vaatii tunnustamisen, se vaatii osallisuuden, se vaatii yhteistoiminnallisuuden. Ja Leadbeater erottelee tällaisia eri tasoisia me-ajattelun muotoja. Matala on, esimerkiksi nyt hän puhuu blogeista, jossa nettiblogi, johon kirjoitetaan tekstiä, niin se hänen näkökulmastaan ei ole. Se takaa tietynlaisen osallisuuden, mutta se ei takaa yhteistoiminnallisuutta, koska siinä ei voida yhdessä tehdä kenties asioita. Toki tällaistakin voidaan varmaan rakentaa, mutta perinteinen blogi on yleensä yksilön tai jonkun yhteisön tuottama, johon sit voidaan kommentoida. Ja sitten tällainen mediumi, keskiverto, me ajattelun muoto, erilaiset verkkoyhteisöt, joissa asioita voidaan sitten jakaa muille, mutta se täysi
full wheating, täysi ikään kuin ajattelumuoto on tässä esimerkkinä Leadbeaterilta Wikipedia, joka todellakin on se yhteisen kirjoittamisen yhteistoiminnallisuuden alue. Juha Suoranta ja Tere Vadeen, jotka on kirjoittaneet kirjan Wiki World, aivan. Siinä keskeinen ajatus on se, että Wikipediassa me nähdään historianappia, me nähdään keskustelunappia. Nämä on ne keskeiset ikään kuin napit, koska se historianappi tuottaa meille ajatuksen siitä, että tieto, kun se rakentuu, se ei tule ylhäältä alas ikään kuin taivaista, vaan tiedolla on jokinlainen historia ja se on ihmisen tietoa ja me kaikki osallistutaan sen tiedon rakentamiseen. Ja samoin sitä keskustelu näyttää sen, että tieto voi rakentua hyvinkin tällaisen ristiriitaisten aineisten kautta, mutta sekin on ikään kuin inhimillisen tiedon rakentamisen tapa. Ja todellakin se on tätä yhteistoiminnallisuuden voimaa. Eli oikeastaan osallisuudessa tässä mennään pidemmälle. Osallisuuskaan ei välttämättä riitä, vaan sitten tarvitaan juuri tämä yhteistoiminnallinen piirre mukaan. Ja edelleen Leadbeaterin näkökulmasta tässä on tämän täyden oppimisen tasolla oikeastaan nyt siinä yleensä tarvitaan jokin tämmöinen ydin, jonka ympärille tämä asia rakentuu. Ja hän ottaa esimerkiksi Linuxin tämmöisenä houkutteluna perustana, joka avoimen koodin yhteisöjä saa toimimaan, koska siellä on joku sellainen asia, jonka ympärille tämä asia rakentuu. Se vaatii tietyn työpanoksen, eli se, että ihmiset todellakin nyt lähtevät osallistumaan tähän asiaan. Kuka osallistuu, mihin osallistuu, miksi ja miten erilaisia näkökulmia. Se vaatii kytkemisen, eli se, että asioita ja uusia asioita ja erilaisiakin asioita, yllättäviäkin asioita ikään kuin yhdistetään keskenään. Se vaatii tietysti yhteistyötä ja luovuutta. Eli Leadbeater on kiinnostunut näistä C-sanoista, joita tässä nyt sitten rakentuu. Mutta osallisuuden kulttuuritermi sitten johtaa ja tulee tuonne Henry Jenkinsin ja hänen kumppaneensa kanssa kirjoittamiin teksteihin, ajatuksiin. Eli he puhuvat osallisuuden kulttuurista, joka todellakin on nyt tämä uuden eetoksen oikeastaan mukaista. Eli se on sitä jakamisen kulttuuria ja yhteisen osallisuuden ja yhteistoiminnallisuuden kulttuuria, jossa nämä toiminnan osallisuuden, tärkeintä on juuri se, että se mahdollisuus osallistua on, osallistumiskynnys on pieni. Eli itse Jenkin on itse asiassa tuo fanitutkija ja hän puhuu faniyhteisöjen näkökulmasta aika paljon. Eli faniyhteisöt, esimerkiksi verkkokirjoittaminen, jossa osallisuus voi tapahtua niin, että ihmiset todellakin pääsevät mukaan tekemään, että se kynnys osallistua ei ole mikään iso vaan se on tuotettu mahdollisimman ikään kuin kevyeksi ja pieneksi. Eli se ääni otetaan todellakin kuuluviin ja huomioon. Ja samoin siellä on vahvoja tällaisia tukia jakamiseen perustuvaa asiaa, informaalista tällaista mentorin toimintaa, eli puhutaan peer-to-peer learningista, eli sitä, että kaverit ikään kuin oppivat keskenään. Tämä on minun omissakin havainnoissani jopa kouluympäristössä aika keskeistä, että sen lisäksi, että on opettajia, niin aika paljon oppimisessa tapahtuu myöskin tässä ikään kuin kaveriperustaisessa toiminnassa, jopa siis koulun ulkopuolellakin. Ja tärkeä tässä neloskohtana tässä osallisuuden kulttuurissa, mitä Jenkins tuo esiin, on juuri se, että todellakin nämä osallistujat, jotka tässä ovat mukana, että heitä kuullaan, että heidän työpanoksensa on merkittävä. Eli se äänen kunnioittaminen on tärkeää.
No toki nyt sitten, siis me kirjoitettiin tuossa Saran kanssa myöskin tästä osallisuuden kulttuurista tuossa kirjassa, ja toki nyt tämä osaltaan, tämä osallisuuden kulttuuri on tietynlainen tällainen tavallaan tavoitetila, mutta mikä se käytäntö sitten on. Että tähän mä tuun sitten oikeastaan, eikö mä otan ensin tuon mieltymystilan tuossa mukaan. Tämä tulee James Paul Chilta, joka puhuu tällaisesta niin kuin niin kuin oppimisesta, joka liittyy tietynlaisiin niin kuin paikallisuuksiin, situaatioihin. Ja hän nimenomaan, niin kuin Chi pyrkii tämän osallisuuden näkökulmasta tuomaan esille sitä tilaa. Hän ei enää luota välttämättä yhteisöön, koska yhteisö, hän puhuu koulusta siinä mielessä, että koulu ei välttämättä ole yhteisö siinä vahvassa mielessä, koska todellakin niin kuin oppilaat, jotka siellä ovat, itse voivat ikään kuin siinä oppimistilanteessakin ikään kuin rakentua ikään kuin erilaisiin muihin yhteisöihin tai liittyä. Ja hän enemmänkin puhuu tästä tilasta, jossa olennaista on se, että siellä kaikki pääsevät rakentamaan sitä sisältöä, ikään kuin olemaan sen oppimisen asian äärellä, rakentamaan sitä tietoa. Siellä on tärkeää sitä, että osallistujien välillä on hyvä interaktio, että voivat olla keskenään toiminnassa. On tärkeää jälleen kerran tämmöiset tietyt portaalit, jotka mahdollistavat sen osallisuuden ja pääseminen erilaisiin tiloihin. Ja Chilläkin näkökulma enemmän on tämmöisen ikään kuin internettiin liittyvän oppimisen ja yhteisöjen ja tilojen kautta. Eli portaalit voi olla esimerkiksi sitä, että on joku yksinkertainen, hän koulusta puhuu, että portaali voi olla vaikkapa jokin kirja, joka päästää sen asian ikään kuin äärelle, kun taas jossakin yhteisöissä tai tiloissa voi olla vaikkapa joku manuaali, joka opettaa, että miten asioita tehdään, tai joku tällainen yhteinen säännös tai jotain vastaavaa. Mutta että niitä tarvitaan tällaisia niin kuin yksinkertaisia tavallaan portaaleja, jotka päästää, mahdollistaa sen interaktion. Ja sitten on erilaisia generaattoreita, jotka tuottaa näitä portaaleja, ja jälleen kerran tässä nyt Chilläkin yksi esimerkki on esimerkiksi opettaja voi olla generaattori koulussa, joka tuottaa niitä portaaleja, joilla päästään sen asian ytimeen. Tai kirjakin voi olla tämmöinen generaattori, joka luo tietyt ehdot sille toiminnalle ja muokkaa ja hallitsee sitä tilaa ja opetuksen sisältöä ja niin poispäin. Mutta sitten tietysti tärkeää on juuri se, että pitää päästä myös näitä generaattoreita muuttamaan samoin kuin näitä portaaleja, eli se osallisuus on kaikilla. Eli yksi ei ole generaattori, vaan todellakin tämä rakentuu tämmöisen moniehtoisuuden tai monen eri näkökulman varaan. Tähän puhuu todellakin mieltymystilasta, koska se idea on se, että ihmisillä on tämmöinen, jos otetaan lippitrajoitus tästä koresta, ytimestä, että on joku sellainen yhteinen kiinnostuksen kohde, yhteinen mieltymys, jonka äärellä sitten lähdetään työskentelemään ja rakentamaan se tietoa. Ja vielä tästä Chistä se, että tosiaankin siellä on se yhteinen pyrkimys ensisijasta. Ei mikään sellainen tausta, ei siis, kun ajatellaan niin kuin amerikkalaisesta näkökulmasta, niin ei mikään rotu, ei sukupuoli, ei luokkatausta, vaan todellakin keskeistä on juuri se, että kaikki otetaan samanarvoisina mukaan osallistumaan, koska on yhteinen pyrkimys, yhteinen tahtotila, yhteinen idea, yhteinen mieltymys jonkin asian ympärille. Aloittelijat ja edistyneillä tietysti on erilaisia rooleja, mutta he jakaa saman tilan, eli heitä ei erotella toisistaan. Vaan esimerkiksi nyt tämmöisessä fanifiktion kirjoittamisessa edistyneet saattaa toimia se beta-lukijoina, jotka sitten auttaa aloittelijoita menestymään ja kirjoittamaan ja tuottamaan paremmin omia tekstejään. He ovat ikään kuin samassa tilassa ja toimivat vuorovaikutteisesti. Jotkut portaalit ovat vahvoja generaattoreita,
ajatus on juuri se, että itse ne tämmöiset, jotka mahdollistaa sen toiminnan, niin se generaattori ja portaali ikään kuin voi olla sama asia ja no ehkä nyt kadotin tämän ajatuksen, mikä tuossa oli, mutta siinä on siis sitä joustavuuden ajatuksesta tosiaankin koko ajan tavoitellaan, että se generaattori ja portaali, siis se mahdollisuus päästä sinne tilaan ja se, joka hallitsee sitä tilaa, niin myöskin ne mahdollisuudet ikään kuin muuttaa niitä generaattoreita on keskeisiä. Interaktio tietenkin erilaiseen tietoon, sekä tämmöisen intensiivinen että ekstensiivisen tiedon mahdollisuus. Intensiivinen on sitä, että voi olla joko spesiaalia tietoa, mutta yhtä lailla tarvitaan sitten ikään kuin yleisempää tietoa. Voi olla erilaisia rooleja siellä niissä tiloissa. Rohkaistaan ikään kuin hajautettuun tietoon, erilaisia toiminnan tapoja ja niin poispäin. Eli Qi ikään kuin pyrkii tuomaan tällaisia erilaisia näkökulmia tähän mukaan. Kokonaan niin kuin huomaat, että tässä on sellainen tietty joustavuus ja tasa-arvo pyrkimys, jota mä lähdin liikkeelle sieltä Rancièren kautta, että kaikki ovat mukana tekemässä, mutta se ei tarkoita sitä, että kaikki tekee samaa, vaan kaikilla on ihmisillä on erilaisia rooleja, he tuovat sitä omaa osaamistaan, omaa identiteettiään, omia vahvuuksia mukaan. Ja johtajuuskin saattaa vaihtua tällaisessa toiminnassa. Eli tietyllä tapaa radikaalin yhteisöllisyyden ja tilan rakentumisen periaatteita. Mutta varmaan tässä nyt täytyisi jättää aikaa keskusteluun, kun tässä on vielä 10 minuuttia. Keskustelua on tuolla chatissakin. Mä en taida, tässä nyt tehtiin niitä kaikkia katsomaan, mutta tässä nyt, miten on tapana ottaa tämä keskustelu, onko se sieltä täältä netistä vai salista vai kummastakin ja missä järjestyksessä? Niin, sekä että on tapana, että täältä salista nouseviin kysymyksiin, kommentteihin saat vastailla ja jos pystyt poimimaan sieltä chatista suoraan ja vastailemaan. Siellä tosiaan oli vilkasta keskustelua jo tässä puheenvuoron aikana, niin voit niin tehdä, mutta että edelleen sinne chattiin voi pistää kysymyksiä, kommentteja Reijolle samaten, jos täältä salista nousee, niin annan mikrofonin, voipi esittää kysymyksiä tässä kohtaa. Terve Reijo. Terve täältä, ei näe. Venturi Hannu täältä puhuu, kohta kamera varmaan nappaa. Selvä. Nappaa kiinni. Siellä on aika filosofista se keskustelu, joka on tuolla chatin puolella, että siitä voi olla vaikea ottaa kiinni. Mutta vähän konkreettisempaa olisi se, että jos sä oot nyt kulkenut median ja koulun ja ties minkä rajoja ylitellen, niin sulla on syntynyt varmaan perspektiivi, missä kunnossa suomalainen koulujärjestelmä on nyt näiden uusien eetosten suuntien suhteen. Pika-analyysi perusopetuksesta lukioon ja ammatilliseen ja korkeakouluun. Niin, suomalaisesta koulujärjestelmästä on hyvin vaikea sanoa, koska mun näkökulmani, kun mä oon tehnyt etnografiaa, on yhteen kouluun ja sitä kautta ei voi varmaan mitään yleistä tehdä, mutta totta kai sit sitä voi peilata keskusteluihin. Ja toki meillä, kun ajattelee nyt esimerkiksi ensinnäkin tietysti, kun ajatellaan tästä tilasta, niin kuten on tuotu esiin monessakin keskustelussa aikaisemminkin, ja tässä on yksi väitöskin ilmeisesti, onkohan se nyt tarkastuksessa juuri, vai tarkastettiin, puhutaan tästä koulutilasta, niin kyllä se meidän koulutilat ja rakennukset, se luokkahuoneen muoto ja koko se ideologia rakentuu sellaisen frontaaliopetuksen varaan, jossa opettaja tuottaa sen puheen ja tuottaa tiedon, ja jossa oppilailla on mahdollisuus vastata lyhyesti ja myöskin sitten jotakin kommentoida, mutta se mikä, ja opettajilla varmasti on halua myöskin tuottaa ehkä enemmän keskustelua ja luoda toisenlaisia toimintaympäristöjä, mutta
se, mitä moni opettaja sanoi, ja tämä varmasti pätee koululaitokseen aika yleisesti, on juuri se, että meidän koululaitos on hyvin tietopainotteista oppiaineen näkökulmasta. Ja ne opetussuunnitelmat ja kirjat on hyvin täynnä materiaalia, jonka opettaja pitää ikään kuin kahlata läpi niiden kouluvuosien aikana. Ja opettajat sanoo, että sitä ikään kuin painetta on koko ajan tullut enemmän. Ja toki tällainen niin kuin PISA-menestys myöskin voi johtaa ja ehkä on johtanutkin siihen, että yhä enemmän painotetaan sitä niin kuin akateemisen opiskelun mallia, jossa ne oppisisällöt ja tiedon välittäminen on keskeistä, jolloin tietenkin sitten tämä osallisuus jää hyvin, hyvin puutteelliseksi, koska se vie aikaa, jos ihmiset lähtee keskustelemaan keskenään ja tuottamaan tietoa ja itse ikään kuin lähtemään sieltä tiedon lähteiltä ja etsimään sitä tietoa, ei mitä tietoa. Niin, siis ei se, että, kun ajatellaan, että koulun keskeinen asia on se, että tuotetaan tietoa mitä asia on, niin nyt tämän oppimisen uuden kulttuurin näkökulmasta pikemminkin kyse on siitä, että miten se tieto tuotetaan ja rakennetaan. Eli tärkeää oppia juuri niitä tiedon hakemisen ja rakentamisen tapoja, koska nyt meillä on informaatioympäristöjä, joista me voidaan sitä tietoa saada, mutta toki me tarvitaan niin kuin opetusta siihen, että miten me luotetaan johonkin tietoon ja mistä kaikesta se saadaan. Eli tavallaan se ei ehkä ole tämä yleisesti koulun näkökulmasta, niin me ollaan edelleenkin tällaisen hyvin vahvan opettajaperustaisen oppimisen äärellä, jossa oppilailla on aina välillä ehkä tällaisia pseudo-osallisuuden mahdollisuuksia, mutta pääsääntöisesti kuitenkaan koulu toimii toisessa rekisterissä. Puhun vaan tästä, nyt en mene niin kuin yliopistoihin ja niin poispäin, että ehkä täälläkin kaikenlaista, mutta tämä perustuu tämä näkemys yläkouluun. Pitäisikö yleissivistys tarkistaa tai ymmärrystä siitä? Tarkistaa ymmärrystä yleissivistyksestä. Tarkoitatko siis ihan kaikilla kouluasteilla? Oikeastaan yleissivistävän koulun osalta peruskoulu, lukio. Minun seuraava puheenvuoro lukiosta. Tuohon en kyllä pysty sanomaan, että mä vaikea sanoa, mikä täytyisi varmaan sitten jotenkin määritellä, mikä on yleissivistys ja yleissivistyksen taso, mutta tietyllä tapaa tämmöinen, että voisi olla, ainahan sitä varmasti voi tarkistaa, ettei kai siitä ole kysymys. Täällä chatissa puhutaan yhteisyyden ideologia ei sovi nallevaaruusilaiseen maailmaan, mutta sopii kyllä tulevaisuustietoisten maailmaan. Tämä on tietysti mielenkiintoista. Heli Nurmi kysyy chatissa, entä Pasi Sahlbergin Finnish Lessons? Mikä on Pasi Sahlbergin Finnish Lessons? Valitettavasti en tunne. Se on Pasin tekemä kirja maailmanmarkkinoille, lähinnä Amerikan markkinoille, jossa nojataan tämän PISA-tuloksiin osaltaan, mutta vielä vähän enemmän niihin taustalla ohjaaviin. Okei, joo. Kuten siihen, mulla on, että meillä tämä normatiivinen arviointi ei ole koulussa keskeistä ja tämä yhteistoiminnallisuus, se on, sitä pyritään ikään kuin viemään framille. Tunnet tämän anglosaksisen maailman tiukan test-eksaamen kulttuurin, niin tämä on sen vastakohta. Julistus. Joo, se kyllä, aivan. Tota kirjaa, mulla on toinen tuollainen Helsingin yliopiston tuottama kirja myöskin tuosta PISAsta ja suomalaisesta koulujärjestelmästä, joka on tuonne
Amerikan markkinoille myöskin. Tosiaan tämä on yksi keskeinen asia tietysti suomalaisessa koulujärjestelmässä juuri, että meillä ei ole tällaista, että meillä tämä tasa-arvo on siinä mielessä tietyllä tapaa niin kuin vahvempaa kenties kuin jossakin muualla, että koulujakin rankataan hyvin paljon tiettyjen oppilaiden tuottamien tulosten mukaan, ja se muokkaa koko asuinympäristöä ja vanhempien halua viedä oppilaita erilaisiin kouluihin, eli se eriarvostaa vahvasti. Et suomalaisessa koulussa on erittäin hyviä puolia, ja se tapa ehkä jotakin kertoo se, että me edelleenkin, vaikka meillä on niin hyvä koulu ja hyviä asioita koulussa, niin me vielä koko ajan pyritään kehittämään ja keskustelemaan ja otetaan kriittisiäkin näkökulmia, niin se on erittäin arvokasta.